Terve. Mä taidan jutella tästä äitin poismenosta. Tästä on jo muutama vuosi, pari vuotta, kun nukku pois. Ja nyt on ihan hyvä kertoa tästä. Nyt on kaikki niin kuin käyty läpi ja prosessi. Äiti halvaantui jossain vaiheessa. Ja siinähän se elämä muuttui. Sitten joutui vanhainkotiin. Tietysti lääkäreillä paljon käytettiin. Vanhainkoti ja sitten rullatuolissa työntely oli siinä. Mä sitä työntelin aika paljon, jos vaan ilmat salli ja toin niin kuin kotioilla sillä lailla. Ja kun ajattelee kunnioita isäsi ja äitiäsi, niin kyllä kannattaa käydä niin kuin vanhempia katsomassa. Silloin koko elämän aikana niin pitää yhteyttä ja tällainen. Se on helpompi sitten tämä poismeno, kun kaikkihan me täältä lähdetään kerran pois, niin se helpottaa, kun on niin kuin tehnyt voitavansa ja käynyt niin kuin katsomassa ja tällainen. Niin sitten kun ihan muutama vuosi, mitä oli tuossa vanhainkodissa, kiitos henkilökunnalle, ne oli ystävällisiä ja hoitivat hyvin ja meni mukavasti. Mutta sitten kun tämä poismeno tapahtui, ne soitti mulle, että tuukko vielä kattoon tänne. Mutta kyllä mä en tuun, että noin, kun oli semmoinen kriittinen tilanne jo, niin menin. Se oli pääsiäinen pitkä perjantai. Yö, ilta, 12 illalla. Mä olin sen koko yön valvoin siellä. Aamulla se sitten nukkui äiti pois. Ja se oli ihan semmoinen luonnollinen nukkuminen. Ja pitkänä perjantaina oli semmoinen ehtoollistilaisuus. Ja ei siinä mitään. Mä ajattelin, että tämä on ihan luonnollista ja kyllähän ne tunteet ihan miehelläkin on, mutta aina ajatellaan, ettei niitä tunteita ole. No, mä pyysin sitten ilmoittaa seurakunnassa, että pidetään nyt hiljainen hetki ja ihan muutaman sanan, jos sanoisin ja niin kuin sainkin sitten. Ja sitten kun sitä hiljaista hetkeä pidettiin, niin kyllä mulla nämä tunteet silloin lähti. Ne suorastaan ryöpsähti. Se itkeminen tuli. Se oli itse asiassa ainoa kerta, kun koin semmoista tämän äitin poismenon jälkeen. Ja se itku tuli sen verran kovaksi, että rupesi nenästä verta tulee. Ja oli hyvät vaatteet päällä mulla ja tietysti en ollut nenäliinaa huomioinut, mutta onneksi siinä oli muilla sitten sai vähän nenäliinaa ja sai pieteltyä sen verta tuli. Kai se verenpainetta sitten oli vähän, että sillain se mulle iski ja toisaalta hyvä, että antaa niiden tunteiden tulla ja jos itkettää, niin se kannattaa itkeä. Ja semmoinen muistikuva on, että 2 viikkoa olisi niin kuin semmoinen suruaika, mikä ihan kannattaa pitää. Ja ei se tarkoita sitä, että surraa ja ollaan niin kuin kovin surullisia, mutta muistetaan tätä ja poismennyttä. Ja sitten sanotaan jollain kuninkailla saattaa olla sitten kuukausikin, mutta sitten kun se aika on mennyt ohi, se suruaika, minkä nyt itse ajattelin, se voi olla joku muukin. Siitä voi olla eri mieltä, että mikä on oikein, mutta mä pidän sen niin kuin, että normaali aika olisi 2 viikkoa. Sitten se on jätettävä, koska ei sitä iän kaiken kannata niin kuin surra ja muuta. Tietysti näitä käytännön asioita sitten, jos haluaa käydä hauralla, niin kuin ihan hyvä, jos joku käy ja muuta, mutta eläessä. Tämä on niin kuin mun mielestä ihan mukava muistaa,
mutta myös jälkeenpäinkin tällainen. Niin, se 2 viikkoa oli semmoinen niin kuin hyvä aika, minkä mä oon niin kuin huomannut tämän asian. Ja se, että kun on käynyt riittävästi katsomassa, nyt puhutaan niin kuin vanhemmista, kyllähän siis erilaisia muitakin lähtöjä on, tämmöinen luonnollinen lähtö, niin se 2 viikkoa on hyvä niin kuin, ja sitten jättää tämä asia, niin elämä pysyy niin kuin vireessä. Ja kyllä se niin kuin miesten tunteet, ne on ihan tärkeitä, että antaa niiden tunteiden tulla ja saa purettua sen tilanteen, ettei jää sitten tämmöisiä patoutumia ja tälleen. Tietysti on hyvä sitten, jos on oikein suru päällä, niin voi jakaa sitä. Ja niin kuin joskus on ollut tapaus, että on ollut suru käynyt perheessä ja se on niin syvää, silloin ei enää sanat auta, että sanottaisiin, että otan osaa suruun. Se riittää, kun vaikka kaulasta kiinni ja on niin kuin toisen tukena sillain, että hetken aikaa. Ja koska eihän silloin enää, kun on tapahtunut tämmöinen suru ja suru tulee, niin ei siinä niin kuin sanat ei enää auta. Se vaan se, että läheisyys ja joku ymmärtää hetken aikaa, niin se niin kuin lähtee helpottamaan. Se on se pahempi vaihe, kun siitä pääsee ylitteen, niin pääsee sitten juttelemaan. Tämmöinen juttu tässä. Ja mä niin kuin omakohtaisesti tätä, mikä minun juttuni oli tässä äitin pois menossa, että se oli niin kuin tämmöinen. Ja sitten vielä, kun meillä oli ne seurakuntasalilla noi tilaisuus, semmoinen muistotilaisuus, niin mä olin siinä sen vetämässä sen tilaisuuden, siinä oli sukulaisia ja ystäviä, niin siellä ei tullut sitten mitään semmoista erityisemmin, että itkenyt ja muuta. Se oli ehkä se yksi kerta semmoinen, että ne tunteet tuli, mutta jollain voi olla, että se tulee useasti ja antaa niiden tunteiden tulla. Niin sitä kautta se sitten menee ohitteen ja huomaa ja pääsee ylitte tästä hommasta ja tämmöinen. Tietysti jos on seurakunta tai jotain ystäviä, ketkä on, voi tämmöinen niin kuin esirukous auttaa tähän. Ja se on kanssa niin kuin toisen huomioimista tällä tapaa. Että tämmöinen juttu, ettei siinä vähän niin kuin ajatuksia, koska kaikille meille tulee jotain tämmöisiä niin kuin läheisten kuolemaa, poismenoa, niin hyvä, että vähän jakaa on sitten mielipiteitä, että asia yhdellä on tällainen ja toisella tämmöinen, mulla on tämmöinen, mutta harva laittaa niin kuin julkisuuteen niitä sydämen tuntoja ja mitä niin kuin kokee tämmöisessä tilanteessa. Ja mun mielestä hyvä, että jos jakaa niitä surujakin, niin kyllä yleensä ihmiset ymmärtää toinen toisiansa juuri sillä tavalla, että no, niin pääsee niistä ylitte. Että kannattaakin niin kuin jakaa asioita siihen liittyen, keskustella ja tällä lailla. Ei tässä mitään muuta kuin tämmöinen juttu oli mulla nyt tässä.